Ja riinit heiluu aamuauringossa. Kellon ollessa 06.50. Joo, 29. päivä kuluvaa vuotta 2022. Aurinko valaisee Jorinit ihan toiselta suunnalta, mitä iltapäivä ja illasta. Joo. Kahvinkinekeitinkin puuputtaa tuolla. Joo. Sitten täytyy vielä keittää puuroja. Ja siinäpä ne tärkeimmät sitten tänä päivänä taas on. Kato, se ruppaa jo aurinkokin pistämään varjoon nämä joriin. Kyllä se lujaa pyörii tämä maapallo. Saa pyöriäkin, ottaa oikein kunnon kierrokset ja ravistella tätä kansakuntaa ja kaikkia. Joo. Entisellä pojallakaan ei ole kuin 2 vuotta elinaikaa ja vittuillessaan tapattaa kaikki ihmiset ja pistää semmoisen hyssäkän käyntiin ennen kuin se Pietari tulloo koputtelemaan olkapäähän. Pietari, onko piru siihen tullut? Ja nyt lähdetään kuule reissun päälle, etkä takaisin tule. Joo. Kyllä. Sitten kun on kaikki hajotettu Euroopassakin ja joka puolella, niin sitten naapuri nuo historiat siellä kirjoittamaan uusiksi. Että se pirulainen tapatti kaikki ja sitten kun se itse pelkäsi kuolemaan kauheasti, niin se tämmöisen hässäkän laittoi sitten pystyy ennen kuin se noutaja tulee. Kyllä se on lähettävä tuon puuron keitto, joo. Että, joo, siinä sitä on. Pääasiat on punaista. Joo, se on parvekitta vastaavaa päätä oleva pihlaja, niin siinä on kauheasti jo keltaista lehteä. Ja se niin syksy alkoi heti saman tien, kun alkoi kesäkin. Joo. Oi, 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 oi. Nämä on vaikeita nämä aamut.